Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän uuden videon pariin. Munhan täytyy jälleen kerran myöntää, että mulla ei ollut tänään aikomustakaan kuvata uutta YouTube-videoa, mutta katsoin tuon mun aiemman videon kommenttikenttää ja teiltä on tullut niin hyviä pointteja ja kommentteja sinne, että ajattelin tehdä tämmöisen lyhyen videon ja puhua hieman tuosta luomisvoimasta ja manifestaatiosta lisää ja ottaa siihen muutamia lisäpointteja, mitä siinä kannattaa ottaa huomioon, mitä kannattaa varoa ja mitä kannattaa ajatella, kun lähtee tätä visualisointia ja manifestaatiota sitä omaa luomisvoimaa käyttämään? Mitkä on semmoisia hyviä pointteja, mitä kannattaa ottaa huomioon siinä matkan varrella? Ja tämä on tosiaan jatkoa tuolle mun aiemmalle videolleni, jonka nimi on mielen merkitys todellisuuden ilmentäjänä. Ja jos et ole katsonut tuota videota, niin katso se toki tähän pohjille, koska tämä on ihan suoraa jatkoa tuolle aiemmalle videolle. Ja tähän alkuun on myös hyvä muistuttaa, että jos tykkäät tästä videosta ja tykkäät tästä mun kanavasta, niin paina tällekin videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, Klikkaa myös kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista ja laita toki tämä videojakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa. Ja toki jätä omat pienet kommentit tuonne kommenttikenttään, niin saadaan pidettyä yllä keskustelua. Ja joskus mä saan sieltä kommenttikentästä jopa inspiraation uuteen videoon, niin kuin tällä kertaa kävi, joten nakkaahan omat kommentit myös lähtiessäsi. Ja mä ajattelin nyt ottaa. Muutaman lisäajatuksen tuohon luomisvoimaan ja manifestaatioon liittyen. Mähän tosiaan tuossa aiemmalla videolla puhuin tästä mielen ilmentävästä voimasta. Eli me voidaan käyttää meidän ajatuksia, visualisointia, intentioa, niin sanottuja affirmaatioita, eli vahvistuksia, ilmentämään jotain tiettyä tahtoa täällä maailmassa. Tähänhän voisi sanoa sillä tavalla, että meillä on täällä maailmassa olemassa ykseyden lait. Eli rukouksen voima on esimerkiksi tietty, katsomatta siihen, ketä sä rukoilet. Koska se mekanismi on siinä tietty, millä tavalla rukous toimii. Sama pätee tähän luomisvoimaan. Eli tämä on olemassa oleva asia. Mutta se, että mihin sä käytät sitä omaa luomisvoimaasi, Käytätkö sä sitä korkeamman hyvän palvelemiseen, vai käytätkö sä sitä esimerkiksi itsellesi rikkauksien keräämiseen? Niin se jää sinun valinnaksi. Koska mehän eletään tällaisessa kummallisessa vapaan tahdon paikassa. Eli meillä on vapaus tehdä ne valinnat, mitä me halutaan tehdä. Eli meillä on vapaus tehdä ne valinnat, mitä me halutaan tehdä. Oli ne valinnat oikeita tai vääriä, niin meillä on vapaa tahto. Tämä tiedetään ihan kristinuskossakin. Eli me voidaan kulkea sitä polkua, mitä me halutaan kulkea. Sitä ei ole lukittu. Ja tämä onkin tärkeä asia ymmärtää tämä vapaan tahdon merkitys ja vapaan ajatuksen ja vapaan intention merkitys. Mä puhuin tuossa aiemmalla videollani tuosta, legendaarisesta Ronda Burning The Secret-kirjasta ja dokumentista. Mä löysin itse tosiaan ton The Secretin vuonna 2006 ja se räjäytti mun tajuntani, koska mä ymmärsin, että mä olin elämässäni käyttänyt visualisointia. Mä olin käyttänyt sitä affirmointia, manifestaatiota tiettyjen päämäärien toteuttamiseen. Mutta sillä ei ollut vielä termiä, mulle siinä vaiheessa. Mä olen puhunut ennenkin, että esimerkiksi omaan ammattiini ja omaan opiskelupaikkaan mä pääsin hyvin pitkälti sen vuoksi, että mulla oli niin selkeä intentio siihen sisään menemiseen. Mä näin itseni siellä päämäärässä. Mä näin nimeni sisäänpäässeiden listalla. Mä näin itseni opiskelupaikassa sisällä. Ja tämä tuli hyvin luonnostaan, sisäsyntyisesti. Ja vasta vuosikausia myöhemmin se sai termin manifestaatio. No me kaikki, jotka ollaan joskus yritetty jotain manifestoida, niin me ollaan välillä huomattu, että se ei toimi. Joskus se manifestaatio toimii ihan loistavasti ja joskus se tyssää kuin seinään. Ja mä haluan nyt ottaa muutamia ajatuksia tuohon manifestointiin tai luomisvoimaan liittyen ja sellaisia ajatuksia, mitä sun kannattaa ottaa huomioon ja pohtia, kun sä lähdet näiden asioiden kanssa työskentelemään. Mä olen ennenkin näillä videoillani puhunut alitajunnasta paljon ja tuosta Joseph Murphyn alitajuntasi voimakirjasta. Ja koska se alitajunta on tosiaan 95 prosenttia meidän mielestä ja tietoinen mieli on ainoastaan 5 prosenttia, niin myös sen manifestoimisen tai luomisen kannalta on aivan olennaisen tärkeää, mitä siellä sun alitajunnassa lilluu. Loistava esimerkki tähän on raha tai rakkaus. Meillä voi olla vaikka tahtotila saada enemmän rahaa elämään, mutta siellä meidän alitajunnassa meillä on uskomus, että sitä rahaa on todella vaikea saada. Se Raha tai varallisuus, siihen voi liittyä jotain likaista, jotain pahaa. Se raha ei vaikka kuulu minulle. Tai minä olen köyhästä perheestä ja meillä ei ole mitään miljoonia luonnostaan. Siellä on paljon uskomusjärjestelmiä siellä alitajunnassa. Ja me suomalaiset varsinkin kannetaan ihan älytön määrä uskomusjärjestelmiä tuohon rahaan liittyen. Ja silloin kun sun alitajunta ilmentää tätä tarinaa niin sä voit tehdä siellä theta-tilassa aamulla ja illalla vaikka rahamanifestaation, jossa sä kutsut vaikka jotain tiettyä rahasummaa luoksesi, tai sanot itsellesi, että runsaus saa tulla luokseni, mutta sä käytät siihen rahameditaatio vaikka aamulla viisi minuuttia ja illalla viisi minuuttia, ja sun alitajunta kertoo 23 tuntia 50 minuuttia aivan toista tarinaa sulle. Kuinka se raha on vaikea saada? Miten se ei ilmaannu? Sä stressaat laskuista, sä stressaat rahan riittämisestä, stressaat tulevasta kuukaudesta. Siellä on uskomus, että se raha ei tipahda taivaalta. Ja kumpaa sä silloin laitat enemmän liikkeelle? Se sun alitajunta luo koko ajan tätä. Ja mä oon ennenkin puhunut, että mulle tärkeä työkalu on ollut ihmeiden oppikurssi jossa tullaan tietoiseksi omista ajatuksista ja siitä, mitä omassa mielessä pyörii. Ja kun mä rupesin itse kurssin kanssa työskentelemään, niin mä olin aivan järkyttynyt siitä mustuuden määrästä, mikä mun mielessä on. Mikä määrä uhkakuvia, hyökkävyyttä, negatiivisuutta, lillu kaiken aikaa mun mielessä mun tietämättäni. Ja mun täytyy lähteä vapauttamaan tätä. Muuttamaan omaa ohjelmointiani tietoisesti, koska mä tiesin, että mitään hyvää ei mahdu sinne, jos siellä mun alitajunnassa on 90 prosenttia kaikenlaista negatiivista sontaa, mitä sinne on muodostunut. Ja mä huomasin hyvin varhaisessa vaiheessa, että mun täytyy lähteä tekemään puhdistustyötä ja muuttamaan sitä mun alitajunnan ohjelmointia, koska mä en muuten. Pystyn muuttamaan mitään omassa elämässäni, jos mä en tee sitä puhdistustyötä omalla kohdalla. Ja muuta niitä uhkakuvia ja sitä negatiivisuutta toiseksi. Eli tässä on semmoinen keskeinen juttu, miksi monesti se manifestaatio ja luomisvoima ei toimi. Koska me kerrotaan toista tarinaa itselle. Välillä ihmiset yrittää ilmentää itselleen puolisoa, mutta alitajunta sanoo, että sä et ole rakkauden arvonen. Sä et löydä sitä kunnon puolisoa. Sama juttu. Se ei pääse se asia silloin tulemaan, kun sun alitajunta kertoo toista tarinaa. No tähän luomisvoimaan liittyvä asia on myös se, että niin kuin puhuin tuosta rukouksesta, eli se mekanismi on sama riippumatta siitä, ketä sä rukoilet. Ja tässä on ihan sama juttu. Kun sä menet sinne mielen ilmentämisen ja luomisen tilaan, niin sä käyt yhdestä portista sinne sisään. Mutta se, että mihin sä sitä käytät, käytätkö sä sitä epäitsekkäästi vai itsekkäästi? Käytätkö sä sitä hyvään vai käytätkö sä sitä pahaan? Se jää täällä vapaan tahdon paikassa sinun itsesi päätettäväksi. Ja tästä kannattaa vaan olla tietoinen. Ja koska se luominen ei sinällään tunne moraalia, niin meidän täytyy olla tosi tarkkoja siinä, millä tavalla me asioita lähdetään ilmentämään. Esimerkiksi, mun mielestäni ketään ihmistä ei saa lukita. Eli sä et voi lähteä manifestoimaan vaikka jotain tiettyä ihmistä puolisoksesi, koska silloin sä puutut siihen vapaaseen tahtoon. Sä puutut sen toisen ihmisen sielupolkuun ja sielusuunnitelmaan. Tästä ihan klassinen esimerkki tulee mun omasta ystäväpiiristä, koska mä olen monesti myös sitä mieltä, että me ei tiedetä mikä on meille hyväksi. Me voidaan luulla, että me halutaan tuo ihminen elämään ja puolisoksi, mutta täällä on paljon suuremmat suunnitelmat meille jokaiselle. Ja kun sä pystytkin sanomaan itsellesi, että rakkaus saa tulla mun elämään. Lämpö saa tulla mun elämään, tulkoo missä muodossa tahansa, kenen ihmisen muodossa tahansa, niin silloin sä jätät oikeasti tilaa sille asialle toteutua oikealla tavalla. Tässä tulee mieleen yksi mun ystäväni, joka seurusteli miehensä kanssa alkuvaiheessa, ja hän sanoi mulle siinä vaiheessa, tämä oli naishenkilö, että hän on niin ärsyyntynyt siitä miehestään kun se mies rakastaa häntä niin syvästi, että häntä oksettaa, kun se tuijottaa sillä lampaan katseella häntä. Ja ei kulunut kauaakaan aikaa, niin tämä ystäväni oli muhun yhteydessä ja sanoi, että nyt tapahtui tosi iso aukeaminen mielessä. Että häntä ärsytti se ihminen siitä syystä, koska hän ei rakasta itseään. Hän ei rakasta itseään, eikä hän pysty uskomaan olevansa sellaisen rakkauden arvonen, mitä se toinen ihminen hänelle antaa. Ja siksi se ärsytti häntä. Siksi hän halusi jättää sen ihmisen, koska se oli niin oksettavaa se rakkaus hänen maailmassaan. Eli hänkin halusi löytää rakkauden. Hän halusi ilmentää sitä rakkautta. Ja kun se rakkaus Oikeasti tuli hänen elämään, niin hän halusi kaikin tavoin siitä eroon. Eli meidän täytyy myös muistaa, että meissä on se egon puoli. Meissä on se puoli, joka ei halua meidän olevan onnellinen. Me ollaan sisäisessä sodassa. Rakkauden ja pelon, hengen ja egon sodassa. Eli tästä kannattaa olla myös todella tietoinen. Ja niin kuin mä tuolla aiemmalla videollani puhuin, niin mä käytän itse nykyään mieluummin luomisvoimatermiä, kuin puhun manifestaatiosta. Ja tämä johtuu siitä, että manifestaatio sanana on saanut semmoisen aika uushenkisen leiman, ja tuon sikretin myötä se on myös yhdistetty sellaiseen jopa niin kuin itsekkääseen rahan ja miljoonien ilmentämiseen. Ja tosiasiahan on se, että jos sä lähdet jotain tiettyä rahasummaa ilmentämään, ja kutsumaan sitä luoksesi. Ja jos se sun alitajunta on syyllisyydestä vapaa, niin sä hyvin todennäköisesti onnistut siinä. Mutta mitä kautta se tapahtuu. Ja tässä on nyt vaan tämmöinen varottava esimerkki tietyllä tavalla. Mutta mä tiedän esimerkiksi tällaisen tapauksen, että ihminen on lähtenyt ihan täysin tiettyä spesifiä rahasummaa kutsumaan luokseen, käyttänyt kaiken intention Kaiken energian sen tietyn rahasumman kutsumiseen. Ja sitten eräänä päivänä hänen vanhempi kuolee. Tulee perinnönjako. Ja se summa, jonka perit, on juuri se sun manifestoimasi rahasumma. Ja tästä syystä on olemassa sanonta, että varo mitä pyydät. Varo mitä toivot, koska se voi toteutua. Joten mä oon myös hyvin tarkka itse tämän luomisvoiman kanssa tänä päivänä, että mä en lukitsis ketään, en mitään, mä en ole liian tarkka sen kanssa. Niin kuin mä sanoin, että mä voin sanoa vaikka, että mä haluan, että mun elämä on runsasta. Mä haluan, että mun elämässä on varallisuutta. Mä haluan, että mun elämässä on rakkautta. Mä haluan, että mun elämä virtaa. Täällä on vastavuoroisuutta, lämpöä. Mä voin lähettää vaikka niitä menestys- ja varallisuussanaa, vaikka affirmaatioina, tuonne omaan alitajuntaani ja tuonne tietoisuuteen. Mutta se, missä muodossa se tapahtuu? Missä muodossa se toteutuu? Mitä ne rahasummat on? Millä tavalla asiat tapahtuu? Sitä mä en lukitse. Ja tätä mä nimenomaan tarkoitan tässä, että älä lukitse ketään. Älä lukitse liian tarkkaan niitä asioita. Vaikka välillä jos sä haluat jonkun tietyn asian, jos sä haluat vaikka sen opiskelupaikan, niin silloin se kannattaa tosi selkeänä piirtää mielessä. Mutta sitten kun sä lähdet tavallaan tommosia tosi isoja juttuja rakentamaan, niin jätä tilaa. Se on tosi tärkeää, että jätä tilaa. Älä lukitse. Älä päätä millä tavalla. Mä ymmärrän jo tänä päivänä, että minä en tiedä. Minä en tiedä joka kohdassa, että mikä on minulle parhaaksi. Minä en tiedä niitä mun sielusuunnitelman oppiläksyjä, mitä mun tulee käydä läpi. Ja jos mä tietäisin, niin eihän ne olisi mitään oppiläksyjä. Mutta mä voin pyrkiä kaikin tavoin rakentamaan sitä unelmaelämää ja parempaa elämää. Mutta mä en lukitse, millä tavalla se tapahtuu. Mä se sen yllätysmomentin tänne elämään ja se toimii aivan yhtä hyvin, vaikka sitä ei lukitsisi niin spesifisti. Ja sitä on luomisvoima. Luomisvoima on mielenvoimaa. Se on olemassa oleva laki. Minne me keskitetään meidän intentio, minne me keskitetään meidän energia, mihin me kyetään uskomaan, se toteutuu. Mutta muistutus. Ole tietoinen tästä asiasta, ole tietoinen tästä voimasta ja käytä sitä viisaasti ja rakkauden kautta. Kiitos kun olet katsonut nämä pienet lisäajatukset tähän asiaan liittyen. Tähän loppuun on myös hyvä muistuttaa, että jos tykkäsit tästä videosta, niin paina tälle videolle yläpeukkua, ota tämä mun kanava tilaukseen, Klikkaa kellon kuvaa, saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista ja laita toki tämä videojakon sun omille ystäville sun omissa sosiaalisen median kanavissa. Ja mä haluan kiittää jälleen kerran, että olet katsonut tämän videon. Tässä pieniä lisäajatuksia luomisvoimaan ja manifestaatioon liittyen. Ja totean tuttuun tapaan, että nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!